Se on Mörkö Travels. Tällä kertaa tarunhohtoisessa Istanbulissa. Kanssaeläjät ovat alkaneet vihjailemaan, että meikä on jonkin sortin kebab-psykoosissa. Vaikuttaa siltä, että tämän kundin läpi ei mene mitään oikeastaan muuta kuin Iskenderiä. No mitäs sitten? Tuleekin käytyä kohtuu usein Kotkan Erkan kebabissa ja Turun Milanissa. Mörkö Travels lähteekin nyt selvittämään, löytyykö Istanbulista, eli maailman kebab-pääkaupungista, vielä parempaa kebabbia kuin Alkymistä. Istanbulin suosituin nähtävyys on Hagia Sophia. Se on keisari Justinianuksen aikana rakennettu kirkko, joka myöhemmin muutettiin moskeijaksi. Sana kebab tulee arabian kielestä ja tarkoittaa grillattua lihaa. Lihan grillaaminen onkin ollut yksi ihmisten lempihommista jo kivikaudesta asti. Lihan grillaaminen ei kuitenkaan ole mitään yksinkertaista hommaa. Siinä on paljon leveleitä, että kuinka hyväksi se liha oikein tulee. Meidän onneksemme täällä Turkissa on ollut todellisia kebab-visionäärejä. Turkkilaisista kebab-ravintoloista on tullut maailmanlaajuinen ilmiö. Sellainen löytyy lähes joka kylästä. Tuntuu, että meillä suomalaisilla on kaikilla oma lemppari kebab-ravintola. Kaikki tietää, että Mörkö Travelsin suurimpia idoleita on Marcus Aurelius, Leonardo da Vinci, Miyamoto Musashi ja Nietzsche. Nämä kaikki kuitenkin kalpenevat Mörkö Travelsin suurimman idolin edessä. Hän on Iskender Efendi. Iskender Efendi asui Anatolian Niemimaalla 1800-luvulla. Hän oli suuri kebabin ystävä. Iskender monesti grillaillessaan kebabia horisontaalisesti nuotion päällä mietiskeli, että liha ei kypsy tasaisesti ja mehut tippuvat nuotioon. Sitten hän sai neronleimauksen. Hän päätti nostaa lihankimpaleen pystyyn. Ja sitten hän alkoi grillaamaan sitä vertikaalisti. Näin lihankimpale kypsyi tasaisesti joka puolelta. Ja mehut jäivät lihanpalaan sisään. No, tähän ei kuitenkaan Iskenderin neronleimaukset loppuneet. Hän huomasi, että kun lihankimpale pönnöttää vertikaalisti, niin siitä on helppo leikata ohuja siivuja. Hän laittoi nämä siivut lautaselle ja kaatoi päälle tomaattikastiketta. Pahoittanut. Eikä taas vaipua jonkin sortin kebab-psykoosiin. Nyt se tulee. Sitten Iskender päätti lisätä annokseen jogurttia. Näin syntyi legendaarinen Iskender kebab.
Nyt, hyvät naiset ja herrat, me lähdemme testaamaan istanbulilaisia kebappeja. Oli pakko aloittaa heti Iskenderillä. No joo, liha oli ihan hyvää. Pisti heti kyllä silmään, että salaattia ei ollut ollenkaan. No onhan tuossa toi kokonainen tomaatti. Mut joo. Mausteet oli ihan jees. Huomasin, että kaikki Iskender-annokset Istanbulissa on just tän näköisiä. Kaikessa on toi sama tomaatti ja salaatti ei oo. Suomessa saa kyllä aina salaatin joka kebappilasta, en tiedä. En tiedä mikä tässä nyt on tää juju, mutta katsotaan. Seuraavaksi päätin pelaa varman päälle ja tulin yhteen parhaimmista ravintoloista Istanbulissa. Otin Adana kebabin. Tää on kyllä tosi hyvää. Vähän sen kallista kuitenkin ja täällä nyt on yritetty tehdä tästä kebabista jotain fine diningia, että turkkilaiset vissiin luulee, että meikä on joku nihilistinen milleniaali, joka on tullut tänne doom-spendaamaan niin kuin millään ei olisi mitään väliä. Ei. Meikä on ihan tavallinen kundi, joka haluaa rehtiä kebappia. Saiskohan sitä jostain? Seuraavaksi oli pakko testaa perinteistä dönerkiskaa. Kattokaa nyt tätä surkeita ilmestystä. Ei oo mitään kastiketta. Ja tää liha on ihan hirveetä. Mä oon tullut tänne niinku hypettämään tätä Istanbulin kebappia. Ei vaan löydy mistään sitä 7/5. Mä en jaksa enää. Toi on käspinyt hermot. Mäkä muuttaa nyt vähän suunnitelmaa. Nyt löytyi korealainen ravintola. Tän nimi on kirjaimellisesti korealainen ravintola. Ihan jumalaista ruokaa. Eri mausteet tanssivat kieleni ympärillä. Täydellisessä nyanssissa. Muodostaen makujen supernovan, joka räjähti pääni sisällä. Ootteko muuten ikinä saanut huonoa korealaista ruokaa? Aivan, ette jos saanut. Tulikin käytyy monta kertaa tässä. Joka kerta. Mesta oli ihan täynnä. Propsit. Istanbulissa on tällä hetkellä maailman kalleimmat museolippuhinnat. Jos haluat käydä Hagia Sofiassa, Basilika Cisternissä, Topkapin ja Dolmabahcen palatseissa, se on yhteensä 140 €. Tässä on Theodosianin legendaariset tuplamuurit. Istanbul ei nimittäin aina ollut Istanbul. Ennen tää oli Konstantinopoli. Konstantinopoli oli Rooman imperiumin pääkaupunki. Konstantinopoli pidettiin kaupunkina, jota ei pysty valloittamaan. Juurikin näiden Theodosianin tuplamuurien ansiosta. Yksikään armeija ei ollut siihen pystynyt. No, miten just turkkilaiset siihen kykeni? No, 1400-luvulla turkkilaiset olivat tavanneet Unkarissa keksijän. Tämän individuaalin nimi oli Orban.
Orban oli kehittänyt täysin uudenlaisen aseen, jota ei ollut aiemmin nähty taistelukentillä. Tämä ase oli kanuuna. Orban olikin rakentanut turkkilaisille kanuuna, joka pystyi ampumaan jopa 600 kiloa painavia kivenlohkareita. Voittekin kuvitella, mitä Konstantinopolin puolustajat ajattelivat, kun Orbanin kanuuna alkoi tekemään reikäjuustoa Theodosianin legendaarisista tuplamuureista. Tämän jälkeen turkkilaiset vyöryivät sisään Konstantinopoliin. Ja Rooman imperiumin viimeinen kaupunki oli kukistunut. Ja Konstantinopolista tuli Istanbul. Muuri oli joskus merkittävä puolustusrakennelma. Nämä muurit suojasivat Konstantinopolia 800 vuotta. Kuitenkin ruudin keksimisen jälkeen muurit menettivät pikkuhiljaa merkityksensä. Nyt on aika jättää hyvästit Istanbulille. Kyllä täältä Istanbulista ihan ok kebappia saa. Ja saa ihan edullisestikin, jos jaksaa ottaa metroa ja jurnuttaa sen kanssa tonne jonnekin lähiöön vähän kauemmas. Mut kysymys oli, että saako täältä Istanbulista parempaa kebappia kuin Alakymistä? No ei saa.